taas on niinku erikoiskampanja. Pystyykö Jumalan valtakunta ratkaisemaan terveydenhuollon ongelmat? Siis kuka näitä oikeasti keksii näitä otsikoita? Voisiko se olla niin, että tässä olisi tämä maailmanlaajuinen erikoiskampanja ja sitten kysymys olisi, että pystyykö Jumalan valtakunta ratkaisemaan terveydenhuollon ongelmat? Voisiko se vastaus olla, että ei? Et meillä on tässä tämmöinen erikoiskampanja, että pystyykö Jumalan valtakunta ratkaisemaan terveydenhuollon ongelmat? Ja sitten vastaus olisi, että ei pysty. Että tämä on niin ennalta arvattava taas tämä otsikko, tämä kysymyksen asettelu. Ja miksi ne edes pitää olla kysymys, kun jos ajatellaan raamatullista teemaa, että Jumalan valtakunta ratkaisee, niin se voisi olla ihan hyvin, että Jumalan valtakunta tulee ratkaisemaan. Ei siinä tarvitse edes mitään kysymystä, kun siitä tulee ihan hullunkurinen, että pystyykö Jumalan valtakunta ratkaisemaan terveydenhuollon ongelmat. No totta kai se pystyy, että se on itsestäänselvyys. Mutta että se voisi tämä otsikkokin olla jo ihan eri tavalla. Mun mielestä järjestö on jämähtänyt liikaa tähän kysymysten esittelyyn. Et he luulee jollain tavalla, että tämä aihe jotenkin kiinnostaisi enemmän tai herättäisi mielenkiintoa, jos on kysymysmuodossa. Että nämä kysymykset aiheuttaa enemmänkin semmoista turhaa kyselyä ja se on semmoista epäselvää. Mä muistan silloin, kun mä tutkinkin. Nyt tuli mieleen, että silloin kun mä tutkin tässäkin kysymys. Silloin kun mä tutkin tietokirjaa, joka johtaa ikuiseen elämään, niin se oli ihan täynnä kysymyksiä. Se oli siis aivan sairaan paljon niitä kysymyksiä siinä kysymyslaatikossa. Ootas nyt, jos mä saan sen kaivettua jostain. Noin, siis tietokirja, tää nyt on englanniksi, mutta mä tästä näytän, miten joka kappaleen peräs oli aina tämä. Sen lisäksi, että oli nämä tutkistelukysymykset, joka kappaleeseen oli tämä kysymys, niin sitten aina tämä koko hemmetin luvun jälkeen oli tämä kertausboksi, niin siellä oli aina kysymyksiä. Aina kysymys. Aina. Tämä oli mun mielestä niin ahdistavaa tutkia tätä, koska oli niin täynnä kysymyksiä, nämä kertausboksit. Kysymys. En tiedä, tämä oli mulle vaan henkilökohtaisesti tämä kysymysten pommittaminen. Tämä on ihan täynnä kysymyksiä tämä kirja. Niin mun mielestä järjestö ei ole edistynyt tässä kysymysten käytössä ollenkaan. Että aina vaan paasataan siitä kysymysten käytöstä, mutta sitten niitä käytetään vaan niin paljon, että ihmiset tukahtuu niihin kysymyksiin. Että sen sijaan, että annettaisiin vastauksia niihin kysymyksiin, niin sen sijaan tulee vaan lisää kysymyksiä. Että kun tässäkin on tämä kysymys. Niin sitten täällä on kysymysmerkki. Saatat pitää myös näistä. Kysymys. Tämä on siis niin täynnä kysymystä, jos laskisi nämä kaikki kysymysmerkit, mitä järjestö on koko historiansa aikana painanut, niin en tiedä. Kuinka monta tuhatta kysymystä tai miljoonaa kysymystä se on ehtinyt esittämään.